Jaha, nyt täällä kova remontti on nyt tänne mennessä. Lumalko remontti on täällä nyt. Pörkele. Remontti on käynnissä täällä. Pörkele. Miten tää muuten meni? Mitä täällä on tapahtunut saada? Pörkele. Mun keittiö täällä menee. Vittu mikä haju. Kaikki on paskana täällä. On mitä enää. Saatanat. Pörkkinen on tätä ruosketta. Saatanat. Vaan se pikkasen pahalle täällä. Mikä laise, mikä se pälaisi. Tuntia, yhtä kytiä, pulsuttua. Jaa, mitäs täällä oikein taas tapahtunut? Voi voi, kun sotkusta. Joka paikka on niin sotkusta täällä. Rek. On. Ai, sinne, mitä näyttää tää. Mirrikö, kun ihmettelee ja kahtelee. Selläkään minä joo. No. Kaikki on mennyt. Kaikki on särkeneet. Kaikki ovat särkeneet. Kaikki ne särkeet. Voi sentään. Just joo, ja Virri tutkii, mitä se maksaa sen. Eiköhän sinä maksaa, kato kun tämmöinen lähtee. Oho. No niin, taas filmataan. Mä tiedän kaikki arkista, mä tallen mun helvetisti paljon juttuja. Mä oon laivaristillä, joka on missä hyvässä. Kaikki mä haluan tallentaa. Siellä hukut kota paskaa. Pitäisikö se ottaa nää vehkeet tästä pois, jos mä rupeen valottelemaan tätä? Joo, otetaanpas ne pois. Remontti jatkuu, remontti Vilma on sattu. Täällä tätä on ja. Mulla on vaikka minkälaisia Vilmiä, jos sä kiinnostaa, niin saattaa muuta lainaksi. Sellaisia isojen poikien Vilmiä on. Enpä mä tarvitse. Niin, sulla on tyttöystävä. Meillä on porsaa, ei muuta kuin vasaraa vaan. Apua! Saatte laittaa koko, kun hajottaisi sen saatana. Mä oon perunut koko haapassa. No niin, nyt se menee taas. Jaa, tila vaan työt edistyy. Ja. Siellä vaan tehdään töitä hikihatus. Vittu, et mikästä. Me saatanat. Onkohan tää paskahomma, minkä mä rupesin tekemään, vaikka ihan se oksu on. No on se kuitenkin joskus jonkun tehtävä saa. Mites sit kun... Yhtä vittumainen kuin se ukko sä saatan. Se on karhun nimeltään saatan. Mä kerran saunasta tuli ja se on tuossa aukas oven mulle, saatana, niin... minä se oli kylpytakissaan, saatana, minä kävisin kurkkuun kiinni, saatana. Mä ravistin sitä, saatana. Eikö paska rupee irtoamaan?
että mikä sulla on keuhkossa tuo pölysä. Kyllä se joskus kostaa. Poltatko sinä tupakka? En polta. No se pelastaa tilanteen. Perkele. Minä osaan soittaa muuten haalari. Tuossa on haalari hyvä, että se ei kauan. On näppäätä piano, kumpi vaan. On kitaratkin löytyy. Mie tykkään musiikista. Tähän alkaa kaipua jo. Näin sit kun kaikki valmistetaan, että kaikki on samassa purkissa sit. Onks kiva nähdä omaa sit juttu suossa? Oletko sä nähnyt omaa jutskaa? Oon näin. Ei sillä oikein käy.